Tot. Ahí. Ah. Hyvin mennä, Sani, tuosta edestä sisälle suoraan. Okei, kiitos. Mä oon kanssa tässä nyt. Joo. Onko se on? Se on. Paikan päällä. Joo, joo. Saa. Sinun luolta. Missä Harri on? Kas turisti vetää me sieltä teotas peale vaan? Missä Harri on? Loomulikult. Missä vitussa sä Harri oot? Harpittika peama järvessä puolen järki lähe. Asval tevellä mä. Jaa, tämä asvalti peale kohe, kun ne menik välja. Hieno! Hieno! Varolla vaan, että nous ylös, lata. My friend! Kenen ase? Hieno! Hey, say a word! Yeah. Congratulations! Hey, high five! Thank you! Okay.